mikki näkee suussa. Se on semmoinen juttu, että nyt on se 1000 subaaja spesiaali. Kiitoksia siitä. Mä koetin järkkää jotain mahtavaa. Siinä meni vähän aikaa, mutta nyt mä sitten saan sen tehtyä. Niin tää tehdään 80 Renegadeillä tää video. Tää on niin söpön pieni kone. Ei mulla mitään muuta. Vittu, tässä on yhtä hyvät vaihteet kuin pienessä koneessa. Kohan se on vaihellukko se yksi. Joo, kyllä. Katsotaas näin. Painan tosta auki. Noin. Kattokaas, kun Polariksessa oli aikanaan rattilukko. No, tässäkin on rattilukko. Tässä on vaihellukko. Noin, se on otettu pois. Tää kaasu on jännä. Tää on erittäin jännä. Tää voi kääntää kuulemma näin. Mä saan tolleen jälläpä. Joo, katsotaan mihin äijä joutuu. Oho, tere tulemas taas tänne. Tänne. Ollaan Hyvinkään. Hyvinkään konetalosta sain tän lainaa. Joksikun aikaa, en tiedä kauaks aikaa. Tää on tosiaan tää 80 kulkeva raktori. Tätä on kivaa! Tää on erittäin kivaa. Ja joo, ennen kuin joku kysyy, niin Raajärvi 2018 on kyllä tulossa. Mä en oo alkanut vielä edes editoimaan, mutta kyllä se tulee sieltä. Kyllä se sieltä tulee, siinä vaan kestää vielä hetki. Ei siinä kauan mene, kyllä se kohta tulee. Tää on nyt tää ABS-malli. Tämä on erittäin mielenkiintoinen sen takia, koska tämä on ABS-malli. Ja niin. No eipä mulla mitään sen kummallisempaa oikeastaan ollutkaan. Katsotaan mihin tää pystyy. Mä tosiaan en aio nyt kotikulmille vaan Hyvinkään, elikkä mä en tiedä yhtään mihin hittoon mun pitäis mennä tällä. No, ajellaan vaan. Katsotaan mitä äijän käy, niinhän aina sanotaan. Syyleri tää pitäis nostaa ylös ja snorkkelella, että jos halus niinku ajaa täällä maastossakin. Ja entäs joku kiva parkkipaikka tässä nopeasti, niin päästään sitten sinne vähän ihmettelemään tätä mönkiä lisää. Mikä kapistus tää 80 ABS-traktori oikein on? Ja jos teillä on jotain kokemuksia, niin laittakaa tohon videon alapuolelle. Niin saadaan vähän puheenaihetta. Ei. Mut siis joo, oikeesti tsekatkaa ne. No teillä jollain on varmaan Renegade. Kuin pieni tää kone on. Ihana trenka. On siinä bedlock vanteet. Tämä en ollut minä. Joku vähän vetänyt keulaa täällä jo. Ai voi voi. Keulan liimaan kytkeminen on vakava rikos. On kuraa levike. Tähän pitäisi semmonen ritsihankki, jos hankki sitten tällaisen. On se pieni. Mikä? No niin, hyvä. Sekin roikkuu siellä. Mikä lienee vetuperän. Siis niinku... Tää vois nostaa pystyy tän koneen. Mä vaan en nyt pääse yli tän koneen koosta. Siis mä oon ite, mä oon 180 senttinen. Kädet yltää päästä päähän tässä koneessa. Tai kaasu, tosiaan nyt katsotaan tarkemmin. Tää on makea näissä uusissa koneissa. Tää on yllättävän hyvä. Sitten jos tarvii, niin tää pystyy kääntämään myös näin päin. Niin saa tehty huonoa jälkeä aikaiseksi. Joo, mä pistin äsken snappia kolkkapoikien tilillä. Mä käytän sitä ihan hirveen liian vähän. Pitäis varmaan käyttää vähän enemmän. No joo. Kaikki ei voi pyytää. Te laitatte snappia hittu koko ajan. Täytyy sitä 570 pelleilyä. No itseasiassa vois joku päivä tehdä kyllä ihan hyvin.
Mitäs muuta? Joku ajelee traktorilla, hyvä. Moni oli Raajärvellä tänä vuonna. Oli meinaa aika hyvät maastot tänä vuonna, eikö ollutkin? Ja hei, kiitoksia kummallekin Heikille ja vastaavaa ja Mainarin väelle ja muuta. Kiitoksia siitä ajotapahtumasta taas. Olipa kiva käydä vähän ajelemassa siellä. Kerta vuoteen riittää. Se on kuitenkin se 900 kilometriä, mikä itsekin joutuu taivaltamaan sinne, niin sprinterin, ratin ja penkin välissä, niin ei sinne useammin jaksa lähteä. Se on vaan ihan karu tosiasia. Tää on hauska mene. Nä. Kryptiditallenni. Se on muuten oikeesti hyvä rengas. Voin suositella ostamaan. Kallis, mutta hito hyvä. Se ei oo niinku se XMR oma Gorilla oli ennen. Sehän Gorilla ei kaivo se 10 senttiä maahan, sit se lähti eteenpäin. Tuo Kryptidi, se ei kaiva niin paljon maahan, mut kyllä kakka lentää ja edettiin. Ei Raajärvekä ollut mitään ongelmia. Toinen, mikä on aivan mahtava rengas, on Terminaattori. Terminaattori on melkein sama kuin Kryptidi, mutta se on vähän leveämpi vaan. Siinä ei muuta eroa oikeesti oo. Koska siinä meidän ryhmän Polariksessa on tota niin Terminaattorit nykyään. Mä tulin tuolta. Mut mitä niinku voin nyt äkillisesti sanoa tästä koneesta, niin kyllä mä tykkään. Kyllä mä tykkään hitosti. Ainakin tieajosta on hyvä. En mä tiedä, mitä tää maastossa on nämä ominaisuudet. Mut kyllä mä tykkään tästä Renegadeista. Lisäkysymyksiä tuli, että olikohan se nyt, mä äsken luin, mulla on hito huono muisti, mä oon pahoillani. Mut siis yksi kysymys oli tyyli, että niinku jotain kolkkapojista, että mistä se on lähtenyt. No se on selitetty, oliko se Sadan Subaen spesiaalissa niitä ensimmäisiä aikoja, siitä on vähän muututtu. Mutta nopeasti sanottuna, niin kolkkapoja lähti alun perin siitä, että kun oltiin jossain pari uraa tapahtumassa, niin piti keksiä ryhmälle nimi, niin sitten heitettiin toi kolkkapojat. Ja mä sitten päätin sen vaan tuoda virallisesti tänne netin ihmeelliseen maailmaan. Ja nyt ollaan tässä. Nyt on tuuliks spoileri, jumalauta! Ja. Ketä kaikki kuuluu kolkkapoikiin? No mä en viitti vieläkään nimiä paljastaa. Ne löytyy, IG-nimet löytyy tuolta IG-kuvista. On Markot Tapiota, se olen minä. Sitten on tota niin, Nikke Teetä, sitten on... No niin, no ne paljastaa nimet, ne loput kyllä. No Jola 66 se oli ja näitä, mutta sieltä löytyy IG:stä. Mä tägäilen aina noihin omiin kuviin niitä, ketkä on kolkkapoissa, niin sieltä löytyy niitä nimiä sitten. Niin, sieltä voi mennä katsomaan sitten, joo. Puhujen mukaan hyvinkään liikennesuunnitelma ei ole ajokortti, en tiedä pitääkö paikkansa sitten. Aika ironista. Menee niin seksikäs karavelle, että pakko lähteä seuraamaan. Moottoripyöriä, skootteriä. Kun et tiedä, haluatko moottoripyörää tai skootteriä, niin jos on tommonen. Kyllä se alkaa nyt silleen olla, että kysymykset alkaa olla ohi. Kello näyttää sen verran, että maalla lähtee kohta hyvinkään konetalolle päin pikkuhiljaa tässä valumaan. Ikävä kyllä, tää on ollut helvetin monen ilo ajella tätä konetta. Ehkä mä vedän vielä vähän pikkulenkkiä heidän tästä näin kuiteskin. Kyllä mä nyt sitä mieltä mä voin sanoa koeajon perusteella, mitä tässä ollaan ajettu, että Renegade 80 kilometrin kone on hyvä. Nelivetoa mä en vaan voi vielä selvittää, mutta tielle tää ainakin on hyvä. On tää Renegade vähän tämmönen tiekoneen näköinenkin enemmän kuin toi Outlanderi sitten, että niinku jos siitä lähetään. Mihin mä nyt tuun, herran jumala? Niin on joku Sveitsin matka. Täällä on varmaan se laskettelurinne sitten. Ehkä. Vittu mikä torvi. Mut joo hei. Se oli semmonen 1000 subaja spesiaali. Me kiitämme jälleen kerran teitä.
Sen verran nää muuttuu, että enää ei tuu 100 tilaa spesiaalien välein, vaan nyt tulee sitten, olisiko 500 välein, vaikka 1500, 2000 ja jne. Et enää ei tuu silleen niinku 100 tilaa välein. Nyt muutetaan 500, kun ollaan päästy 1000. Mut ei! Mä ajan tän tohon hyvinkään konetalolle backiin. Mitäköhän piti sanoa, tai sekä valehella. Hahaha! 70 keuvia, ei huono hei! Tämä... Me nähään seuraavassa videossa! Joka on luultavasti tän jälkeen Raajärvi! Se ei oo muuta kuin ensi video! Moro moro!